Mun poikani on Salossa Armfeltin koulussa, ainakin tätä kuvatessa syyskuun alussa 2023, ja siellä on luovuttu tämmöisestä normaalista pukuhuonejaosta liikuntatunneilla. Tämän asian mulle varmisti siis liikunnanopettaja ja vararehtori, eli siis siellä on kyllä erikseen tyttöjen ja poikien pukkarit, mutta siis jos joku poika vaan kokee olevansa tyttö, niin hän saa mennä sinne tyttöjen puolelle, ja jos joku tyttö kokee olevansa poika, niin hän voi mennä poikien puolelle. Ja tämmöiseen ei sitten puututa, ainakin näiden kahden ihmisen mukaan on näin. Ja vanhemmille tästä ei ole kerrottu mitään, ainakaan tällä hetkellä, syyskuussa 2023, että ihan täysin vanhemmilta salaa tämmöinen juttu on sitten vetästy. Ja mulle on myös hyvin epäselvää siis, että onko tämä asia vielä realisoitunut käytännössä ikinä. Ja siitähän on hyvin hankala siis keskustella muun muassa sen takia, että koulu ei vastaa Wilma-viesteihin, kun näistä kysytään. Siis jonkun verran he vastaa niin, että sieltä teknisesti tulee kyllä viesti, jossa se vastaus on aiheen vierestä. Ja jonkun verran he jättää vaan oikeasti siis kokonaan vastaamatta siihen viestiin. Ja jos näistä puhutaan puhelimessa ja puhelussa sanoo, että hei, mä haluaisin kirjallisena tämän, mistä nyt puhuttiin, niin he on siitäkin niin kuin hyvin vastentahtoisia laittamaan mitään. Eli niin kuin kaikki muutkin lasten seksuaaliset hyväksikäyttäjät, niin hekin haluaa pitää tekonsa salassa. Ja mä tiedän, että joku loukkaantuu, kun sanon tuota lasten seksuaaliseksi hyväksikäytöksi, mutta se, että jos tämmöisen perversin modernin ideologian nimissä laitetaan vaikka poika, biologinen poika, tyttöjen pukuhuoneeseen, niin kyllä mä oikeasti koen, että silloin ideologiansa takia tällaisen tekevä aikuinen on seksuaalisesti häpäissyt ne ihmiset, joiden pukuhuone se oikeasti on, kun on pakottanut heidät riisuntumaan sitten väärää sukupuolta olevan edessä. Ja heillähän on siis tämmöinen niin sanottu homofobikkojen pukkari. Eli siis, että jos joku ihminen on terve ja normaali päästänsä ja haluaa, että häntä ei tämmöiseen sateenkaaripukkariin laiteta, niin koulu lupaa hänelle järjestää siis erityiset tilat. Toistan siis hänelle, joka on se normaali tässä, niin voidaan järjestää oma pukkari, ei sille ihmiselle, joka sateenkaari-ideologiaan vedoten kokee olemassa jotain muuta kuin oikeasti on, vaan sille ihmiselle, joka ei tätä hyväksy, niin hänelle tarjotaan omaa pukkaria. Muun muassa tolle pojalle tuossa tarjottiin, ja me oltiin sitä mieltä, että ei me tämmöiseen lähdetä, että ei me nyt tolla tavalla kumarreta tämmöiselle tyhmälle modernille synninjuhlistusideologialle, mikä kieltää biologiset faktat ja todellisuuden yleensäkin, ja väittää, että oma sukupuoli luodaan ajatuksen voimalla, niin me ei lähdetä tämmöiseen leikkiin mukaan ollenkaan. Että joko siellä otetaan normaali biologiseen sukupuoleen perustuva jakokäyttöön, tai sitten meidän poika on poissa liikuntatunneilta. Aina, joka kerta,